Oikein hyvää iltaa kaikille ja mukava, kun saan taas tulla. Tästä on sellainen perinnönäköjään tulossa 4 vuoden välein. Täällä sitten on eri rooleissa ollut tilaisuus pitää vaalipuhetta. Viimeksi tuo Outi oli ehdokkaana ja nyt on myös useampiakin ehdokkaita taitaa paikalla. Saan nyt nähdä, missä roolissa mä seuraavan 4 vuoden kuluttua täällä olen, mutta lupaan tulla, jos kutsutaan. Hyvät ystävät, viikko sitten keskustan puoluevaltuusto kokoontui Kajaanissa. Otettiin vaalihanskoja käteen ja julkistettiin meidän seuraavien vaalien ehkä sellainen päätunnus ja kiteytys, että mistä keskustan mielestä on kysymys ensin huhtikuussa, kun sinne vaaliurnille lähdetään. Ja itsekin olen erinäköisiä vaaleja, muistan varmaan noin vuodesta 70 ja en muista, että koskaan olisin onnistunut meitä kiteyttämään sitä niin lyhyeksi kuin tällä kertaa. 5 kirjainta ja piste eli asiaa. Ja mitä me sillä tarkoitamme? Mutta me haluamme tällä tunnuksella viestittää sitä, että oikeasti vaaleissa on aina kysymys kansakunnan tulevaisuudesta, Suomen tulevaisuudesta, mihin suuntaan tätä maata halutaan kehittää. Kun me tulimme hallitukseen keväällä 2003, pienin kansaneläke, jolla ihmisten piti tulla toimeen, oli semmoinen 418 € päälle. Ensi maaliskuussa astuu voimaan takuueläke, jonka myötä pienin eläke on semmoinen 685 € tai taitaa olla se viimeisen luku, mitä minä olen kuullut. Eli 8 vuodessa tämän verran on nyt kaikkein heikommassa asemassa olevien eläkeläisten asemaa koitettu kohentaa. Ja jokainen korotus on vaatinut vahvaa